Avaruustaistelupelit oli genre, joka oli todella suosittu 90-luvulla. Moni muistaa pelit kuten Wing Commander-sarja, X-Wing ja TIE Fighter sekä Free Spaceit. Näissä kaikissa oli yhteistä se, että fysiikkoina oli tällaiset toisen maailmansodan lentokoneet avaruudessa tyyppiset kieputtelut. Eli ei ollut sellaista realistista newtonilaista fysiikkaa, kuten esimerkiksi Babylon 5 TV-sarjassa. Yksi peli kuitenkin teki asiat toisin, ja sen pelin nimi oli iWar, joka tunnetaan myös nimellä Independence War. Tällä videolla tutustutaan tarkemmin kyseiseen peliin. Mullehan tämä peli on henkilökohtaisesti tosi tärkeä. Esimerkiksi tuolla Pelit-lehden foorumeilla mun nickname on ollut varmaan just jostain tuolta vuodesta 1997 asti Dreadnought, ja se tulee nimenomaan tästä pelistä, koska toi pelaaja-alus on Dreadnought-luokan korvette. Ja mulla on tää peli alkuperäisessä pahvilaatissa vuonna 1997 ostettu melko pian julkaisun jälkeen tää. No niin, katsotaan sitten tarkemmin, mitä täällä laatikon sisällä on. Eli tää on ihan tämmönen kunnon pahvilaata, niin kuin kuuluu tähän 90-luvun aikakauteen. Ja Amerikassa tämä peli tunnettiin nimellä Independence War, mutta Euroopassa tämä oli myynnissä nimellä iWar. Tämähän on Briteissä kehitetty peli. Tämä Particle Systems oli brittiläinen studio. Ja tässä on hauskasti niin kuin jollain tapaa vielä Ocean mukana. Tämä taitaa olla viimeinen peli, minkä itse olen nähnyt, missä Ocean on vielä jollain tavalla mukana. Sitten täältä löytyy vaatimukset. Eli Windows 95, Pentium 90 tai nopeampi, 4-kertainen nopeuksinen CD-ROM-asema, 16 megaa rammia ja Windows 95 yhteen sopiva äänikortti. Joystickia suositellaan ja sivuilla on sitten iWar lukee tuossa. Ylällä on kuva tästä Dreadnoughtista ja toisella puolella on sitten myös iWar logo Ocean-merkintä ja sitten viivakoodi. Katsotaan sitten vielä takakansi. Tässä on kuva tästä aluksesta ylältä päin kuvattuna. Vähän aluksen teknologiaa highlightattuna ja sitten myös niin kuin näitä eri miehistön rooleja, mitä täällä aluksella on. Niin, katsotaan sitten tonne luotan sisälle. Eli kansi pois. Täältä meiltä löytyy CD-kotelo. Ja tässä pelissähän on tämmönen vähän paksumpi tää CD-kotelo, koska näitä on useampia näitä levyjä tässä. Eli kansi. Ja tää peli vei kokonaiset 3 CD-ROM-levyä. Ja näissä on hauskasti tää CD-ROMin reikä on laitettu siihen kohtaan, missä on ton aluksen se keskikohta, niin se on saatu kivasti tuohon tuo alus levyn printtiin mukaan. Eli siinä meillä on CD1, 2 ja 3. Kaiken kaikkiaan. Ja sitten katsotaan, mitä muuta täältä löytyy. Täällä on näppiksen layoutti. Niin kuin näkyy, niin tässä on kohtalaisen paljon kontrolleja. Joo, mutta tää on ihan kiva, että tää on mukana, koska näitä on tosiaan aika paljon ja näitä ei pysty mäppäämään uudestaan. Sitten täällä on tämmönen Installation and Quick Start Guide. Tää on niin kuin lyhyempi versio manuaalista. Tässä manuaalissa nyt lähinnä on siis tällaiset perusjutut, että miten asennat pelin jne. Tässä on sanottu, että Direct 3D ja harddisk-kiihytys. Suurin osa pelaajista ei vielä omista 3D-kiihytintä, joten teemme pelistä mahdollisimman niin kuin helposti lähestyttävän, niin se on hyvän näköinen tällaisella kiihyttämättömällä PC:llä. iWar käyttää kehittynyttä softa-grafiikkasysteemiä, joka ei vaadi hardware-kiihdytystä tai Direct 3D. No sehän tuli sitten myöhemmin se Glide-päivitys, eli Voodoo-korteille tuli päivitys. No sitten tää on se varsinainen manuaali, ihan hieno tämmönen kiiltäväpintainen kansi. Ja tässä on sivuja yhteensä 110, jos otetaan nämä Notes-sivut mukaan. Eli peliä kehitettiin 3 vuotta. iWar The Story, tässä käydään kaikki läpi. Eli ongelma oli se, että resurssit rupesi käymään vähin ja sen takia oli pakko lähteä hakemaan avaruudesta lisää resursseja. Sitten sinne muodostui uusia tällaisia yhdyskuntia näihin karuihin olosuhteisiin, ja niiden tehtävä oli siis kerätä näitä resursseja.
Mutta sitten siinä kävi niin, että nämä siirtokuntalaiset rupesivat haluamaan enemmän. Eli kokivat, että maapallo riisti kaikki resurssit ja he ei saaneet tarpeeksi niin kuin omaa osuuttaan siitä. Tämä on samantyylinen kuin Expansen asetelma. Ja uudisasukkaat on vähän niin kuin pelttereitä. Ja sitten siinä kävi lopulta niin, että tuli sota ja siinä on 2 osapuolta. Eli tämä maapallon Commonwealth. Indies eli Independent Navy. Indies sit toimii niin, että ne kaappaa näitä maapalloaluksia ja sitten ne tägää ne graffiteilla ja teksteillä omikseen ja käy siten sotaa maapalloa vastaan, vaikka ne on niinku köyhempiä, niin jotenkin ne on sitten viekkaudella onnistunut näitä saamaan. Technical Guide for the NSO 929 Dreadnought Class Corvette. Ja tässä sanotaan, että se on menestynein malli tällaisista keskikokoisista sotilasaluksista, jotka on edelleen aktiivipalveluksessa. Luokka Corvette, Designation Dreadnought, painaa ihan törkeästi 184 520 tonnia. Ja maksimiteho, minkä se pystyy jatkuvana tuottamaan, niin on 1,3 gigawattia. Mä muistelisin, että tässä on niin, että eli siinä on fuusioreaktori, joka tuottaa tämän aluksen tarvitseman energian. Aluksen pituus 153 metriä, maksimikiihtyvyys 6,04 g, eli aika rapsakka niin kuin miehistöllä. Miehistä 45 plus 4, eli olisiko se 4, ne on ne avainukkelit siellä ohjaamossa tai komentosillalla ja sitten 45 on siellä rungon puolella varmaankin. Mä tykkään siitä, miten tämä koko aluksen muoto perustuu siihen, että siihen on täytynyt saada se reaktori. Se tekee ton ydinmuodon tolle alukselle ja sitten siihen ympärille on rakennettu nämä muut järjestelmät. Tämä on niin kuin hyvin tämmöinen realistinen lähtökohta. Täytyy joskus kyllä perehtyä tähän niin kuin lukea. Mä oon varmaan tämän niin kuin joskus silloin lukioikäisenä lukenutkin kannesta kanteen, kun mä fanitin tätä peliä niin paljon. Täytyy vielä lukea tää jonain päivänä uudestaan. Sitten täällä laatikossa on, tää oli kanssa niinku jossakin vaiheessa oli tyypillistä tämmönen, että tulee julisten mukana mittakaavoja käyty läpi. Hävittäjät, nämä on ihan niinku muutaman metrin mittaisia, ne on tossa niinku zoomattuna. Sitten täällä on esimerkiksi tommonen tug, eli tää on niinku tavaranrahtausalus. Se on niinku 75 metriä pitkä. Sitten se korvette on tässä. Ja sitten siitä korvetesta yhtä mittaluokkaa pienempi on tämmöinen kuin PATCOM. Ja se on 96 metriä pitkä. Näitä näkee tosi paljon vihollisina tuossa pelissä. Ja sitten täällä on näitä isompia aluksia myös esitelty. Megatransporteri, se on niinkö 2 kilometriä pitkä. Ihan hauska tääkin. Tulee mukana tällainen. Ja sitten tämä on hauskin juttu täällä mun mielestä. Kuitti. Eli mähän ostin tämän itselleni joululahjaksi vuonna 1997. Tässä kuitissa ei lue, mistä tämä on ostettu, mutta mulla on hyvin vahva usko kautta muistikuva, että tämä olisi semmoisesta kaupasta kuin Jyväskylän pelikeskus tietää. Ja tämä oli todennäköisesti uutena ostettu, koska tämä oli ihan just tullut, muistaakseni tuli marraskuussa 97 tuli tämä peli. Mä luin Pelit-lehdestä tätä arvostelua ja totesin, että tämä on pakko saada. Ja mulla oli silloin Ysärillä tapana ostaa itselleni joululahjaksi pelejä ja sitten pitää ne laatikossa, kunnes sitten jouluaattona. No tämän mä oon ostanut 2 päivää ennen joulua, eli no hemmetti, tarkenna. Noin 2 päivää ennen joulua vuonna 1997. Hinta on ollut 269 markkaa. Ja mä oon maksanut käteisellä 270 ja mä oon saanut markan takaisin. Mitäs tää teki se euroina? Tää on niinku suoralla konversiolla joku 45 €, jossa on niinku, että 6 markkaa on 1 euro, niin taisi ehkä joku 45 €, mutta sitten mä kysäisin tekoälyltä, että mikä sen arvio on, niin se sanoi, että inflaatioineen tää olisi niinku 75 € tai 70 €, jotain semmoista nykyvaluutassa, eli tää on niinku ihan AAA-pelin hinta ja kyllä täysin ansaittu. Laitetaan tämä kuitti takaisin tänne boksiin, niin se pysyy tallella. Sekin on poikkeuksellista tässä pelissä, että introelokuva on peräti 14 minuutin mittainen ja se sisältää kaikkea, mitä avaruuskifin fani voi toivoa. Eli on siistejä avaruustaisteluita, hienoja avaruusaluksia, hyviä hahmoja, vähän politikointia ja lisäksi
toi intro opettaa vähän noita pelimekaniikkoja, eli siinä näytetään se lentomalli noudattaa newtonilaista fysiikkaa ja sitä voi hyödyntää taisteluissa omaksi edukseen. Ja sitten siinä käydään myös esimerkiksi läpi noi Lagrangein pisteet, joita käytetään siis siihen, että voi hyppiä 2 pisteen välillä valoa nopeammin. Ja ne hypyt tapahtuu nimenomaan näistä Lagrangen pisteistä, ja ne pisteet on sen takia erittäin tärkeitä strategisesti, että niitä on syytä hallita, jotta pystyy hallitsemaan liikennöintiä galaksissa. My information suggests some kind of attack on the point itself is imminent. But as to Mä en pyöritä nyt sitä koko videoa tässä läpi, mutta suosittelen ehdottomasti. Se löytyy YouTubesta, kannattaa käydä katsomassa. Ja toki jos pelin ostaa, niin se tulee siinä mukana. Eli ei muuta kuin kipin kapin kaupoille. Pelin alkuvalikko on hyvin suoraviivainen. Siellä on options-valikko, sitten löytyy krediitit, mahdollisuus hypätä suoraan instant action moodiin, jossa vihollisia tulee loputtomina aaltoina, ja mahdollisuus lähteä pelaamaan kampanjaa. Kampanjassa uusia tehtäviä avautuu sitä mukaan, kun vanhoja saa suoritettua, ja tässä on silleen kivasti, että avautuu useampi tehtävä kerrallaan, mitä voi lähteä tahkoamaan. Eli jos yhteen tehtävään jää jumiin, niin on mahdollisuus ottaa siitä vähäksi aikaa taukoa ja kokeilla jotain muuta. Tehtäväantoihinkin on panostettu. Niissä on puhutut ääniraidat ja paljon hienoa esirenderöityä grafiikkaa. Noi esirenderöidyt osuudet ei oikeastaan ole hirveästi vanhentunut. Valitettavasti kyseiset animaatiot on kuitenkin pakattu melko huonolla bitrateillä ja aika aneemisella koodekilla, joten sen osalta niiden laatu on vähän kärsinyt. To secure against the prospect of indie looting. Taiteellisesti ja tarinankerronnallisesti nämä kaikki pelin esirenderöidyt välinäytökset on kuitenkin erittäin hyvää tasoa. This is the engineering tug Suez calling the Dreadnought. Welcome to the Ross Gateway. And say hello to my boys. Pelin tehtävissä on enemmän syvyyttä ja kekseliäisyyttä kuin et pelkästään kierrä kaikki waypointit läpi ja tapa kaikki viholliset. Mutta kyllä taisteluakin pelissä ihan riittävästi on. Asekonsolinäkymä on kätevä, koska sen avulla voi hyödyntää Dreadnoughtin molemmat partikkelikanuunat. Dreadnoughtissa on 2 partikkelikanuunaa, joista toinen on suunnattu eteen ja toinen taakse. Lisäksi löytyy tietysti maaliin hakeutuvat ohjukset, jotka ovat käteviä etenkin silloin, kun vihollisilla on merkittävä ylivoima ja on tarve harventaa heidän joukkoaan nopeasti. Pelin realismi tulee esille monella tapaa. Esimerkiksi tässä, kun tahalteen kieputtelin alusta mahdollisimman moneen eri suuntaan, niin näkyy hyvin, miten suuntausraketit joutuu tekemään hartiavoimin töitä. Sitten jos alus ottaa tarpeeksi vauriota, niin ei ole muuta vaihtoehtoa kuin seurata avuttomana vieressä, kun alus kieppuu avaruuden tyhjiössä ja viholliset napsii helpon saaliin pois. Pelissä on nimittäin yksityiskohtainen vauriomallinnus, joka menee järjestelmätasolle asti. Järjestelmä ottaessa liikaa vahinkoa, se lakkaa toimimasta. Aluksella on toki mekaanikkoja, jotka yrittää parhaansa mukaan korjata kyseisiä järjestelmiä, mutta joskus se voi olla mahdoton tehtävä, jos samaan aikaan sataa partikkelikanuuna-ammuksia ja ohjuksia niskaa. Peli on selvästi rakkaudella tehty. Siinä on upea ja uskottava maailma, kekseliäs tehtäväsuunnittelu ja hyvä käsikirjoitus. Peli on ehdottomasti edelleen kokemisen arvoinen kaikille avaruuspelien ystäville. Valitettavasti tämän pelin ikä näkyy siinä, että tämä ei ole ihan helpoin saada toimia optimaalisella tavalla Windows 11 käyttöjärjestelmän kanssa. Katsotaan seuraavaksi, mitä ohjelmistoja ja mitä kikkoja mä käytin, jotta mä sain parhaan mahdollisen pelikokemuksen irti. Okei, tässä on nyt aika monta juttua, mitkä pitää käydä läpi. Aloitetaan vaikka tästä grafiikkakonfiguraatiosta. Tämä peli shippaa sellaisen Glide Wrapperin kanssa kuin N-Glide, mutta mä korvasin sen tällaisella kuin DG Voodoo, ja sen saa ladattua tämmöisestä osoitteesta.
Ja löytyy helposti, kun googlaa DG Voodoo. Ja sitten mä latasin tämän paketin. Ja sieltä puretaan tiedostoja tähän hakemistoon. Ja sen jälkeen editoidaan tällaista konfifailia, jotta saadaan halutut asetukset. Voin ensin näyttää tämän graafisen konfiguraatioeditorin. Mun piti laittaa ikkunaan tää peli, jotta mulla toimii toi screen recording. Muuten tuli pelkkää mustaa ruutua. Muuten se sai kyllä toimimaan ihan hyvin, mutta mulla oli vaan mustaa ruutua, kun mä nauhoitin. Eli jos sulla ei ole tarkoituksena nauhoittaa, niin sä voit varmaan pelata full screenissä. Right-klikkaamalla hiirtä tässä kohtaa voi avata tällaisen Show All Sections. Tää avaa tämmöisiä piilotettuja valikkoja. Täällä on tämmöinen kuin General Text, niin mä valitsin täältä Borderless Full Screen, niin silloin se ikkuna ei näy siinä ja mä voin nauhoittaa näitä pelivideoita. Ja sitten mä laitoin myös tällaisen Full Screen Mode Attributes Fake. Mä en ole ihan varma, että onko tää tarpeen vai ei, mutta mä laitoin kuitenkin. Ja sitten valitettavasti tässä pelissä on pakko laittaa 30 framein limitteri päälle. Se kyllä toimii 60 frameilla myös, mutta jotenkin toi pelin logiikka sidottu 30 framein sekunnissa, niin sitten siinä oli semmoisia oireita, että kun esimerkiksi ampui vihollisaluksia, niin ne osumat meni niinku perille ja kuului ääniefekti, että nyt osu, mutta vihollisalus ei ottanut vahinkoa kuin esimerkiksi 1/5 tai 1/6 osumasta. Eli se sotki sen pelin logiikan jotenkin aivan täysin, ja siihen mä en löytänyt mistään workaroundia, joten mä oon tyytynyt pelaamaan tota peliä 30 frameilla. Vilkaistaan sitten tätä itse konfitiedostoa. Täällä on muutama juttu, mitä mä oon tänne puukottanut käsin. Eli täällä kohdassa Desktop Resolution, tähän mä oon laittanut mä en ole varma, onko tällä niin kuin mitään merkitystä, mutta mä oon sen siihen laittanut. Ja sen lisäksi tähän FPS Limit kohtaan 30. Ja tossa näkyy noin Borderless Full Screen. Nämä saa niinku sen kuin kautta tehtyä myös, ja sitten kun tulee avaamaan tämän, niin ne on ilmestynyt tänne, mutta täällä on yksi kikka 2, minkä mä tein. Eli tässä on nämä mun asetukset, ja avainkohta tässä on se, että kun mulla on 4K-monitori, mutta tämä peli käyttää 4:3 kuvasuhdetta eikä 16:9, niin mulla on niinku resoluutiona tämmöinen 4:3 versio 4K:sta, niin silloin se näkyy oikealla natiiviresoluutiolla 4:3 tässä monitorilla. Sitten olennainen juttu, jos vaan käynnistää iWar.exe muina miehinä, niin peli käynnistyy softakiihytetyssä moodissa. Ja joillain ihmisillä tuolla Good Old Gamesin Independence War -foorumeilla oli ollut sellaisia ongelmia, että softakiihytetyssä moodissa peli kaatuu desktopille, kun hyppää Lagrangen pisteestä. Ja siihen ratkaisuna oli se, että pyörittää peliä Voodoo-moodissa. Ja sitähän me just halutaan tehdä. No, mä tein tällaisen shortcutin, ja tästä shortcutista me nähdään, että mä oon lisännyt sinne tällaiset flagit -B-16, niin nämä pakottaa sen pelin pyörimään glide-moodissa, eli siinä Voodoo-kiihdytyssä moodissa. Sillä on paremmat grafiikat, ja ei tule niitä kaatumisia. Ainakaan mulle. Ja monella muullakin oli korjautunut kaatumiset juurikin sillä, että pyöritetään peliä siinä Voodoo-moodissa. Sitten päästään seuraavaan ongelmaan, joka on joystickin konfiguraatio. Aivan ensimmäisenä kannattaa tsekata Windowsista joy.cpl. Se avaa tämän kyseisen softan. Tässä softassa on tärkeää, että preferred deviceina on valittuna se joystick, jota aiot käyttää pelin kanssa. Tämä yksinään jo riitti siihen, että joystick rupesi toimimaan pelissä, mutta ongelmat ei loppunut siihen. Mulla oli nimittäin noiden akselien mäppäyksien kanssa suunnattomia ongelmia. Käytin tosi paljon aikaa, että löysin hyvän softan. Ja se oikea softa oli tämmöinen kuin X-Input Plus. Tässä mä oon valinnut Target Programmiksi ton iWar.exen. Ja nämä asetukset, kun on kerran tehty, niin tätä softaa X-Input Plusaa ei tarvii ajaa aktiivisesti käynnistää, vaan nämä menee jotenkin taustalle nämä asetukset. Eli se muistaa ne tällä kyseisellä tietokoneella. Mun ei tarvitse ajaa tätä softaa manuaalisesti joka kerta. Ja se avainosio täällä oli tämä, ja tästä Direct Input-välilehdestä tämä Customize. Täällä pystyy mäppäämään nämä kaikki padin eri akselit
Sitten mä oon tehnyt myös semmoisen säädön, että mä oon A- ja B-näppäimien mäppäykset poistanut kokonaan. Ja siihen on sitten seuraava syy. Mä oon mäpännyt näin. Eli tää on sitten taas yksi softa, minkä mä oon asentanut tämmönen kuin Joy to Key. iWarissa joystickin napit on hardkoodattu. Jos joku toiminto on jo mäpätty johonkin joystickin nappiin, niin sen voi helposti vaihtaa X-input plussalla napista toiseen. Mutta jos jotain toimintoa ei ole mäpätty ollenkaan, niin silloin se kannattaa unmäpätä X-input plussassa ja käyttää Joy to Key-ohjelmaa mäpätäkseen kyseisen joystickin napin taakse jokin näppäimistön näppäin. Ja näin mä oon mäpännyt omat kontrollini. Vasemman ja oikean tattien Y-akselit molemmat säätää aluksen nokan kallistusta ja vasemman tatin X-akseli kääntää aluksen nokkaa vasemmalle ja oikealle. Ja oikean tatin X-akseli taas on roll eli aluksen kierto pituusakselinsa ympäri. L ja R-napeista eli olkanapeista säädetään nopeuden asetusta. Ja vasen ja oikea liipasin taas on mäpätty Joy to Key-ohjelmalla siten, että vasen liipasin valitsee kohteeksi sen aluksen tai esineen, joka sattuu olemaan tähtäimen kohdalla, ja oikea liipasin toimii aseiden laukasunappina. A ja B-napit taas on mäpätty Joy to Keyllä siten, että A on näppäimistön A ja B on näppäimistön Z, ja näillä näppäimillä pystytään yliajamaan fly-by-wire-järjestelmän asetettu nopeus. X- ja Y-nappeja ei ole onneksi tarvinnut mäpätä mitenkään uudestaan. Y-napista valitaan partikkelikanuuna ja X-napista valitaan ohjukset. Tätä videota kuvattaessa Independence War on alennuksessa Good Old Gamesissa hintaan €10 ja normihintakin pelille on vain €5,50. Good Old Gamesista löytyy myös pelin jatko-osa Independence War 2 Edge of Chaos, joka on myös erittäin suositeltava, joskin siinä on vähän erilainen ote kuin tässä ykkösessä. Kenties mä teen vielä joskus oman videon siitä jatko-osasta. Mulla on tarkoitus nyt tämän videon julkaisun jälkeen alkaa tekemään Let's Play-videoita tästä iWar 1, eli mä pelaan aina tehtävän pari kerrallaan ja postaan niistä videoita. Tavoite on postata about 1 video per viikko ja pelata koko kampanja läpi. Tällaisia isompia tuotantoja mulla on tarkoitus tehdä ehkä 1-2 kuukauden välein, koska nämä vaatii sen verran enemmän työtä, mutta tässä välillä tulee tosiaan niitä Let's Play-videoita. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Tarkoitus tosiaan alkaa tällä kanavalla tekee enemmänkin retroaiheista kontenttia, välillä pelikatsauksia, välillä konsolien modauksia, vähän emulaattoreita, Mr. FPG:tä, you name it. Jos edellä mainitsemani kaltainen sisältö kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanavatilaukseen. Ja nyt me päätetään tämä video katsomalla kollaasi iWar-pelin kaunista avaruutta. Seuraavaan videoon.